Moro moro, miten menee? Meitsi on Jarkko ja edellisessä videossa, semmonen lyhyt video näitte jo, kuorin tätä kaapeliin. Siinä oli vähän semmoista nykimistä vielä se, mutta nyt on iskussa tää kone. Katsotaanpas, mä näytän millään kone. Tää on tämmönen. Tällainen kone tuli tilattua joskus AliExpressistä. Mitähän tää maksoi? 30 euroa varmaan. Joo, en ole vielä pultanut pöytää kiinni, pistin vaan tälle lukko, vai mikä tää, lukkopihdeillä kiinni. Ja sitten laitetaan porakone, akkukone tähän kiinni, tälleen tähän viereen. Sitten tonne laitetaan kaapelin väliin ja annetaan vaan sen kuori. Jotain kaapeleita on ollut, että joutunut niinku vetämään täältä, mutta nyt jotenkin sain niin isku, ettei tarvitse tehdä kuin painaa vaan nappia. Mulla on vähän näitä just tämmösiä pikkupätkiä asennustyömaalta, mitä on romuun heitetty, niin on ottanut itselleni tauta ja mulla on vähän kertynyt näitä. Tässä on sattu olemaan näitä kevikaapeleita. Jonkun verran on kuorinut jo. Täällähän oli tämmösiä, yksi syöttökaapelikin, vanha syöttökaapeli. Se purettiin pois, siirrettiin toiseen paikkaan, niin siitä jäi tämmösiä. Mitähän tosta jäi? Tossa on osa, tuolla on osa. Varmaan 10 metriä jäi niinku romukaapeli. 4x25 taisi olla. No, nyt kuorinut tuohon luotaan. Sellaista pitäisi lattiat vielä täällä. Tänne. Nääkin varmaan kerätä vielä tuohon talteen. Ehkä. Et joo. Mäpä näytän, miten tää kone nyt toimii, kun tää on iskussa. Tässä olisi hyvä hanska tuolla. Mulla on hanskat tuolla, mut. Laitetaan tänne väliin. Katsotaan, lähtisikö ilman yhden käteen. Lähtee. No, nyt vähän jää jumi. Joo. Tolleen noin. Sitten. Hyvä olla hanskat kädessä, kun tällaista hommaa tekee. Tää vaan sitten avaa tästä. Vedetään tää täältä pois. Oppaa. Toi menee tonne roskikseen. Tän verran tulee gubaria. Ottakaa se. Tällään satsi. Pitää arvoa joku toinen laatikko käydä hakemaan noille. Vie kierrätykseen sitten. Koska kupari hinta, olisiko se ollut, mitähän se olisi ollut? 6 euroa kilo yhdessä vaiheessa. En tiedä mitä se nyt on. Mutta se vähän vaihtelee se hinta. Että kannattaa vielä silloin keräykseen, kun on hinta kaikki korkeimmillaan. Katsotaanpa, jos mä laitan teidät tuohon noin. Näettekö te mitään? Käykö se video edes vielä? Käyhän se vielä. Nyt taas vähän takertellaan. Thank you.
vähän takerteli. En tiedä, onko tää eri kaapeli, eri valmistajan kaapeli tai vanhempaa kaapeliä, niin on varmaan vähän paksumpaa kuin tuo edellinen. Joo. Joopa joo. Oon tehnyt sähköhommia nytte 8 vuotta varmaan. Niinku vakituisena. Työelämässä oli ekan kerran joskus 10 vuotta sitten, mut oon aina niinku kaikki ylijäämä kaapelinpätkät tommoset heittänyt vaan roski kaapelikeräykseen. Nyt varmaan no vuosi sitten aloin keräämään kaikki niinku ylimääräiset pätkät itselleni talteen. Sitten aina silloin tällöin, kun aikaa on, niin kuorin niitä. Eihän tässä kuorimisessa ei pääse ihan tunti palkkaa, mitä on oikeastaan. Mutta tää on tämmönen ihan mukava lisä. Koska miksei. Joko heitä romuihin tai sitten otan itselleni. Ihan sama. Et joo. Sellaista puuhastelua. Tää on aika hyvä tää vehe. Ei maksanut paljon. Tiedätte, vielä parempi olisi semmonen ihan. Onhan niitä semmosia, missä on sähkömoottori ja automaattisäädöt ja kaikki, mut kyllähän tää toimii tosiaan hyvin mun käytössä. Et joopa joo. Toi pitää heittää menemään vielä. Joo. Ei kai tässä sen kummempaa. Semmoinen video tällä kertaa. Ladakin tässä oottelee. En ole mitään tehnyt. Tässä se on nyt ollut. Ei ole motivaatioa nyt ollut. Tehdään sitten kun motivaatio joskus. En tiedä talvella varmaan. Mut joo. Ei kai siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Sun moro.